Sulla on nenäs hillaa. Laita kunnolla kiinni se silleen, silleen että... No kun mie en nyt pääse sinne sun taakse. Aha, niin. Hei. Näin. Miltä on tuntunut olla nytten luotettavaa ja hyvää ammattitaitoista parturipalvelua jo 2015 asti. 2015 alkaen pitäisi sanoa. Asti alkaen. Nyt katsotaan. Onko iskä vähän? Nyt tulee iskästi ihan uusi ihminen. Tässä tulee näitä oikeussalikierroksia ja niin paljon tarvii olla kohta edistyksellisen näköä. Minkä edistyksellisen? Niin, tällainen. Okei. Oho. Se suotun päässä. Noniin. Mutta kun täällä on ihan oma esitelmä täällä muualla menossa. Hilja siivous vähän. Hilja on kova poika siivoo. Moi. Moi. Tää on kuulla ihan hyvä vehe. Aattelin kotsi, että nousee saunaan. Miten se on kuulla vakuutukset tai noin? Vakuutukset. Älä ota niitä iskän, vie roskiin niitä iskän hiuksia. Nyt se heiluttaa penkkiä. Tässä on jotain säätönappuloita. Mie nyt niihin koska. Haivoltake 10 000 volttia ja... Hieno säätö, 5000 volttia. Laita tonne Porimattiin vähän enemmän hei noit halkoja, että saadaan lämmintä. Sullakin on kylmä kuin takki päällä. Mie otan suojaksi sun tämmösen tällöttelyt karvoit. Mitkä... Laitoit sä sinne sossuun sen laskun, tai sen niin kuin maksusitoumuksen siitä, että se pari kuutio koivuhalkoa tulee tuohon. Tää on karvasuoja. Nää on nimittäin ärsyttäviä nää karvot, kun nää menee kaiken maailman. Me muutettiin nyt sellaiseen mökkiin, missä ei oo sähkö ja lämmitystä ollenkaan. Tänne on 1x16 amperia vaan ja... Laitatko pään silleen? Kerrallaan pitää käyttää vaan niinku suihkuakin tai hellaa ja noita ei voi yhtä aikaa pitää. Tää on tosi hyvä, kun tää vedä semmoseksi ällökallius. Mut kun toi lämmitys on niin, pitää puita laittaa pökköä. Voitko laittaa pään silleen niinku kattois omiin napoihis? Oikeesti, kun päät pitää saada? Miks? Tää jää semmosia pitkiä, typeriä haipuja. Saan mä tän koettelumuksen jälkeen jotain kivaa palkinnos? Älä juu kultamessa. Kuuliksä? Niin, mitä siihen haluat? Jotain kivaa. Mitä siihen haluat? Jotain hyvää, Namia. Hiljaa. Lapset on Herran lahja. Hiljaa on ihana. Nyt pitäis päästä sinne toiselle puolelle. Miten sä haluat sinne päästä? No silleen, että mun käsi pääsee sinne. Sähän voit työntää sen käden. No ei se mun käsi kumminkaan niin pitkään ole. Täällähän on 30 pakettia kahviakin. Mitä? 30 pakettia kahvia. Toi on kaakaoa, toi yksi. No sit on vaan 29 pakettia kahvia. Se on sitä varten, kun se teet ensi viikon loppu mulla sen
synttärikakun. Mm. Ai niin, sinnehän tulee ne kutsuvieraat. Mm. Sinnehän noin 29 pakettia kahvia oli tarkoitettu. Hei, ne on mun silmälasit kakkuja tänä koska. Iltapukujuhlat. Vittit se kääntyy silleen vielä vähän sen. Milleen päin? Niin, niin. Ja sit täältä silleen noin. Tää on ihana, kun tää näkyy nyt YouTubeen, tää sivuprofiili. Sulla on pitkä nenä. Mistä tiit? No niin, se on muutama kerran. Siin valehtelet niin päin. Tyypillinen poliitikko. Me katsoin muuten tätä laadukasta ohjelmaa täältä yhdeltä kanavalta. Niin arvaa monta kertaa ihminen valehtelee keskimäärin päivässä. Onko siitä joku tutkimus? Oh. Siis mä en ole valehdellut kertaa. Niin, mutta kaikki pikkuset valkoiset valheet. Siis välttämättä ei tässä huomaa. Mitkä? Meinaat sä, että mä valehtelisin, etten mä huomaa, tiedä, että valehtelevan. Siis on semmosia asioita, mitä ei välttämättä huomaa. Esimerkiksi mä kysyn, että haluutsä lähteä sinne tänne, ja sit sä sanot, että joo, kyllä minä voin haluta. Ja sitten kumminkaan sisimmässä haluaa, niin sehän on valehtelu. No nyt asia, niin monta kertaa ihminen keskimäärin valehtelee päivä. Varmaan se laboratorion ajanvaroja, kun se on hyvää päivänjatkoa, niin se valehteli. Niin edelleen sinne kysyn, että arvaa. No kun mä rupesin just laskemaan, kuinka paljon on valehdellut. Tänhän voi sitten... Ihan... Mä oon ainakin valehdellut paljon. Mä oon sanan sanonut monta kertaa ystävällisin terveisin. Ai jaa. Nyt vaihdetaan tuot vehettä. Mitä vehjettä? Niin, mä yritän nyt arvaa. Ei varmaan montaa kertaa. No, vitti arvaa. Viis. Paljon? Viis. Ei riitä. 100. Ei riitä. Älä vitti valehella. Joo. Siinä oli kans yksi emävale. No, eihän mie on näitä keksinyt, kun näin mulla väitettiin. Kato muuten, miten tyylikkään näköinen mä olisin, jos mä vetäisin kenkkalankin. Hei. Ihan sama. Mitä tää perään? Kakka. Tuliko kakka? Mikä tää on? Mikä terä tää on? Se ei kyllä toimi se terä. Hei, nyt kutittaa silmää! No voi voi, se istut nyt siinä. Ei tää nyt mikään vinkumis tapahtuma. Ahaa! Täällä on millimetrit. Tälläkin ajalla olisit vetänyt kaiken kerralla all away. Ei tää nyt on mikään... Onks sulla joku kiire jonne? Oo. Minne? Tonne koneelle pitää mennä tehdä yks lasku tonne. Nyt minä opin käyttää tät. Tää on hieno. Huolet se 18 milliä, 21 milliä, 24 milliä. Anna nyt mennä niitä millejä vaan nyt siihen johon. Mä otan kyllä tuolla. Kyllä nyt on upeat vehkät. Ei se enää ota sitä. Mun pitää tyhjentää se laaja. Mä unohdin tuoda sen pölymimurin. Menikähän se nyt oikein? Voisit sä nyt tehdä jotain? Eihän missään parkurissa tollasii ihmet mieti mistä. No paljon siihen nyt maksat tästä? No en mä sitä 20 maksa, mitä sä pyysit. Jumala. 10 saat. Mutta kun sinua ei voi uhkailla, että jätän sit näin vaan tähän, niin se olisi ihan tyytyväinen. Sitten taas sais kärsiä hävetä pitkin pois. Niin, mamma teki mulle tällaisen taidettyks. Menkää sen parturoitavaksi. Mä muistan, että joskus kun me oltiin yläasteen, me haluttiin sellaiset tyhmän näköiset hiukset, niin meitä ei... Se maksoi vielä 50, hei! Mikä on tyhmä? Parturissa.
Siis 50 markkaa, mietin mitä se on ollut 80-luvulla. Minkä? Semmoinen töyhtö piti jättää tuohon päähän. Siis ei suostunut jättämään sitä siellä, niin mä lähdin menee sieltä. Mä sanoin, että mä maksan sitä 50. Ai siis semmonen tähän etuun. Joo. Se oli ollut olevinaan joku hieno parturi, niin ei suostunut tekemään. Ihan oikeesti, pidettiin niinku nuoria teinejä niinku ihan alta lipan, ettei kuunneltu asiakasta. Mitenköhän se muuten tänä päivänä menisi, jos teini haluaa mennä joku 15-vuotias niin parturiin. Se tilaa tietyn palvelun ja se tilaa jonkun turhapuro-rokkikampauksen. Sehän on kahden tulen välissä tää. Kyllähän mä sen ymmärrän, että ne ei välttämättä halua vanhempien yhteydenottoa kuunnella sitten tällaisen hiuksen teitte. Aikamoinen nainen voi samaistua minua. Joka kerta kun me käymme parturissa, niin ikinä ne ei ole tehnyt silleen, vaikka olisi minkälaiset kuvat kaikki tullut. Mm. Me laitan vähän tätä pienemmällä vielä koivan. Tää on kyllä hieno. Mitä sä opetat? Paljos maksoi tollanen komea kone? Paljo. Sun kuulee eläkkeet, ei tähän edes riitä. Miks toi kuulostaa niinku silleen, että siellä ei tapahdu mitään muuta kuin hierotaan jotain ees taas? Siis niin en ymmärrä tätä tukkaa. Tai et ymmärrä sit konetta. Sekin voi. Siis kun meidän saisi nostaa tätä tukkaa tolleen. Paskaa. Eikö tää on hyvä? Hyvä se on. Miks tää ei... Se on väärässä asennossa. Onko se nyt hyvä? Ei, kun sinä et nyt lähde minne. Sinä olet siinä hiljaa. Oletpas sinä äkäri. No onko siellä aina vinkuma, kun mitään ikinä saa tehdä rauhassa? Minä olen joutunut sinun takia istua miljoonat tunnit, jos saa typerissä jutuissa ja sitten sinä et voi siinä istua yhtä viikkoa. Radioamatöörikurssilla. Niin, vaikka se. Joo, mamma vetäs sen läpi. Ihan sen takia, että ei olisi yhtään ylimääräistä jäljyskuntaa. Ei tää nyt. Pitäisikö sulla joku rikihomma? Ei mulla ole aikaa. Ei mulla ole aikaa tässä katsoa sun YouTube-videot. Mulla ei ole aikaa tässä käydä omassa Facebookissa. Mulla ei ole aikaa tehdä yhtään mitään ja sit se vaan urputa. Ei tää kyllä hyvää. Ja hyvä on tälle. Älä nyt. Miks sun pitää olla noin ilkeä? Eihän mä oo ilkeä. Jos mä sanon, että jätetään tällaiseksi, niin onko se no, niinku ilkeä? No mutta haluan tehdä nyt vähän. Onko se ilkeä, jos mä sanon, että jätetään tällaiseksi? Täällä on kaukosäätimet ja karvat suussa ja... Ei se oo ilkeyttä, mutta kun mä sanon, että on nyt rauhassa. No miksi sä sit sanoit niin? Sanoa, silloin kun kuuluu tollanen ääni, niin se toimii. Toi muu on ihan turhaa löpertelyä. Se on just sitä, että näy olevinaan... Siis töissä on tällaisia... Mä olen pois työvon kanssa nähnyt... Niin kuin haravoitsijat ja tollaset talonmiehet ja tollaset. Nyt mun kimpus on sit sekisektori. Ja ne niin kuin heiluttelee vaan sitä harjaa. Siis oikeesti ne keväiset lakaisusessiot, mitä tuo kattelee. Ja siellä ei niinku tapahdu yhtään mitään, mutta siellä heilutellaan sitä harjaa. Eli siis toisin sanoen siellä ollaan sen takia, että niinku näyttäisi siltä, että siellä tehdään töitä. Mutta nimenomaan se vaan näyttää siltä, ei siellä oikeasti mitään tehdä. Hyvin huomaa, että se et ole kerrostalla se sun viimeiseen miljoonaan vuoteen, että ne ei todellakaan enää mitään harjoa liiku tämmöisen moneen vuoteen. Nykyään ne puhaltelee semmoisen lehtipuhaltimen. Oikeesti. Kyllä minä muistan vuonna 87, niin ihan varmasti tehtiin niin. Mm. Eikö siellä enää muka heilutella harjaa? Ei. Ei tästä
se hieno kulma, mutta sitä saa nyt kerran. Eikö se mun viiksiä vaan? Just, että ne vihaneet viiksiä. Anna viiksiä nolla joo. Muuten et saa sitä kymppiäkään. Pitäisikö sinä antaa jähtyä vähän semmoinen? Ei nyt, kun tässä ei kauan. En niin tohon koska kun se on sellainen arka paikka. Mikä? Tää kohta. Meihaa. Senhän vai siitä? En vielä uskalla siihen koskee. Se on jo huono kone, kun tosta ei saa sellaisia pirteitä sähköpälleen. Eikö me ollut tänään tosi kiva sulle? Se on hieroinen jalka tosiaan. Joo, vaikka rasvataan. Saanko nuolla ton kermavahtopurkin? Vai joks se meni? Ai niin, että se pystyy toihin meni. Tää? No ei siitä nyt hyvä tullut, mutta me ei kutsu vikinä ajaksi katsotaan. Meillä on tosta pyyhki, ne on mun omat pakkosti. Voitko kuvata nyt tän mun hiuksen tuohon? Kamera käy ja ihmiset haluu kuumeisesti nähdä tuolla ruudun toisella puolella, että minkälainen tästä nyt sitten tuli. Voisit sä kuvata ja sit laittaa sen kiinni. En enää mitään. Nyt kävelet ympäri ja näytät ihmisille, että miten tää menee. Sun on hilloa nenän päässä. Ei oikein pysty kävelemään. Tähän on ihan hirveän näköinen, kun katsoo täältä. No, olko? Se on ihan hyvä. Onko se ihan hyvä? Kiitos.